No niin, terve vaan sulle siellä. Ja älä ihmettele, että mulla on tässä vähän huono kuvanlaatu, nimittäin mä en jaksanut ottaa mun järkkäriä mukaan, vaan mä otin tän GoProon. Ja kuvaan siis GoProlla, ja nyt on vähän huonot nää. Mä halusin kuvaa useammin ulkona, mutta kun täällä tulee niin vitun nopeasti pimeä, että se ei oikein, se vähän häiritsee tätä kuvaamisprosessia. Mä olin siis matkalla, ihan alkuteoksi, mä olin siis matkalla hakemaan uutta mikrofonia, joka saapui juuri postiin tossa 25 minuuttia sitten. Siinä oli oikeasti siinä lapussa, yleensä tulee se lappu aina, että se on saapunut postiin se sun tuotteessa. Siinä oli vittu kellon aika, että saapuu postiin kello 15.00. Ja mä oon menossa hakea sitä nytten, ja moni sanoi tuolla mulla videossa, että sä näytät siltä, että sulla on nuuskaa koko ajan huulossa. Ei ole. No snooze here except sometimes. Some very rare times, et en mä tiedä, ei se siitä. Mä en käytä tupakkatuotteita. Mä en edes ole satunainen bilepolttaja. Käytän erittäin hyvin harvoin, joskus bileissä jotain nuuskaa ehkä. Jo, tosi harvoin, mutta siis mä en todellakaan käytä tupakkatuotteita itse yleensä. Mutta asiasta siihen, mihin mun pitää puhua, nimittäin YouTube Money. Tämä on erittäin kriittinen aihe joillekin kommentoijille ja katsojille, nimittäin jotkut katsojat on saanut sen mielipiteen, että sä et saa saada rahaa siitä, mitä sä tykkäät tehdä. Jos sä tykkäät siitä, niin sä et saa saada siitä rahaa. Niin kuin mäkin sanoin monelle, tai mä sanoin jollekin ihmiselle, että joo, että mä vaihan mun partneria, koska mun nykyinen partneri, niillä on huono tuki ja ne maksaa erittäin huonosti. Niin kuin verrattuna johonkin toiseen. Niin mä sain heti viestiä takaisin, että mitä vittua, oot sä rahan perässä? Sille, joo! Et jos on valintana, että haluat sä saada 100 euroa kuussa vai... Tää on nyt siis täysin vertaannolliskuvasta, en tiedä, en sano summia, mitä mä itse saan, koska se on kiellettyä. Vaan sanotaan nyt 100 euroa, että haluat sä saada 100 euroa vai haluat sä saada 300 euroa? Nyt mä palkkaan sit 100 euroa, että mä vaan tehty tätä vähän takia. Totta kai se monia korruptoi mieltä se, että hei, mä saan rahaa tästä, vois tehdä vähän enemmän videoita. Mutta kun se ei ole se pointti, vaan mä itse, esim. Siinä on se juttu, jos mä saan 0 summan YouTubesta, niin mun pelivideoiden katselijoilla olisi koko mun loppu kanavan olemassaoloajan, niin erittäin paska äänenlaatu, koska mulla ei ole oikeasti mun opiskelijatuille varaa ostaa mikrofonia. Tai varaa ostaa niitä pelejä, mitä mä pelaan. Se on vähän tämmönen kaksimielinen juttu. Nimittäin, jos mä en saa sieltä yhtään massia, niin mulla ei myöskään varaa tuottaa. Siis mä rahoitan sillä massilla, mä rahoitan niin kun satunnaisesti omia juttuja, mutta 90% kaikista, mitä mä saan sieltä, menee mun YouTube-hommiin. Tyyli niihin peleihin, mitä mä pelaan, mikrofoneihin, editointiohjelmiin, lisensseihin, 5 lisensseihin. Jos mä menen vaikka jonnekin tapaamaan jotain henkilöä, sanotaan mä lähden tästä vaikka Tampereelle tapaan Vlogtunderia, niin todennäköisesti mä maksaisin sen mun YouTube-masseista, koska no, periaatteessa mä voisin kai tienata sen takaisin tekemällä videon siitä, mutta mä en niinku tee sitä sen takia. Monien pitäisi tajuta se, että kun kukaan YouTubetta ei oikeesti tee tätä rahan takia, mut niin kuin puhuin Dieslein, moni varmaan tietää Dieslein, Sleikkarin, niin puhuin sen kanssa siitä, niin se on kyllä, hänkin sanoi, että se on niin kuin aivan järkyttävän typerää, että ihmiset luulee, että porukka tekee rahan takia, kun ne haluaa ja on oikeutettuja saamaan rahaa niiden työstä, mitä ne on nähnyt vaivaa siihen. Jos mä oikeesti haluisin vittu rahaa, mä menisin vittu töihin. Mä saan niin olemattoman summan verrattuna tohon vaivaan, mitä mä näen. Jos mä oikeesti haluisin niinku huolella rahaa siitä, mitä mä teen, niin mä menisin töihin ja jättäisin YouTuben taakseni. Mä en tekis YouTube-videoita. Koska vittu ne summat on semmoista luokkaa, että ei kukaan hullukaan näe vaivaa semmosen määrän eteen. Eli et sä nyt saa jotain miljoonaa näyttä kertaa kuussa, sit se alkaa menee jo normityön puolelle. Mut hei, siinä kohtaa kun sä alat saamaan sen 1 000 000 näyttökertaa kuussa, niin se alkaa menee oikeesti siihen normityöhön. Se YouTube
on sulle sen jälkeen normityö. Sä teet sitä, todennäköisesti sä nautit sitä, mutta sä teet sitä sun työksesi, koska sulla menee kaikki aika. Sä sanotaan vaikka PewDiePie tai Markiplier. Moni varmasti myös tietää Markiplierin, niin se tekee sitä työkseen, koska se käyttää kaiken sen ajan, mitä se näkisi normaalisti työntä, kun se käyttää YouTubeen, mikä mahdollistaa sen, kun saa siitä tietyn summan rahaa, niin se voi tehdä sitä työkseen, mikä on siis loistava juttu, koska se tarkoittaa, että enemmän videoita katselijoille. Ja samahan tää on, että jos mä haluaisin, niin kun, jos mä teidän käsitteen mukaan en ansaitsisi yhtään rahaa tosta, vaan koska mä oon rahahuora silloin, niin se tarkoittaa sitä, että mä tekisin puolet vähemmän videoita, koska mulla olisi aikaa tehdä niitä, kun mä olisin töissä vielä ekstraa sen päälle, että mulla olisi varaa tehdä niitä videoita hyvällä laadulla. Monien täytyy ymmärtää tämä, mutta moni ei ymmärrä. Mutta hei, mitä mieltä sä olet tästä? Mulla ei itellä enää mitään muuta. Mä toivon, että sä jättäisit tykkäyksen. Sori, jos on vähän huono kuvanlaatu, mutta ei muuta kuin hyvästi.